Hei, minä olen Arto ja seuraa Hyvinkään Vasemmistoliiton tiedotus tulevasta Vapun ohjelmasta Hyvinkäällä. Vappuhan on työväen juhla. 1.5. me juhlimme työn mahdollisuutta ja historiaa. Silloin kaupungit valtaa kulkueet ja pidetään vappupuheita. Vappu on myös iloinen opiskelijoiden ja ylioppilaiden juhla. Silloin lakitetaan paitsi itsensä, niin erilaisia patsaita. Täällä Hyvinkäällä voitaisiin esimerkiksi uutena perinteenä lakittaa tuo hitsaajapatsas. No ja siinä kävi tietenkin. Vappuun kuuluu serpenttiinit, simat, munkit, erilaiset hassut, lakit ja niin edelleen. Virallisempi Hyvinkään vappujuhla on ohjelmaltaan seuraavanlainen. Vapun päivänä on muistotilaisuuksia punaisten haudoilla sekä puolimatkassa että Sahamäen Surujen puistossa. Puolimatkassa tilaisuus alkaa kello 8 ja Surujen puistossa kello 9 vapun päivä aamuna. Kauppatorin päätapahtumassa, joka alkaa kello 11, on juhlapuheita ja työväen musiikkia. Luvassa on juhlapuheita sekä SDP:ltä, SAK:lta että Hyvinkään Vasemmistoliitolta. Tervetuloa ja hyvää vappua kaikille!